Tuleeko sinne tulee ääntä? No moi. Viimeksi kun mä teen mun musiikkia pohjat ja vedän pohjat, silloin oli aika monta katsojaa siitä huolimatta, että mä olin tehnyt siitä tuskallisen pitkän, nopeutettuna ilman hyviä ääniä. En lähde arvailemaan syitä, miksi sitä on niin monta kertaa katsottu. Mutta mä ajattelin jatkaa tätä prosessia. Tässä mä oon nyt tänä aamuna tehnyt, en todellakaan tahtia, mutta koe älyriitä, niin ei voi mitä. Niin mä oon tehnyt pohjan tähän. Ja mä näytän, ja nyt mä sit tuun leikkaan ne niin lyhyeksi kuin mä pystyn. Ne pätkät, missä on mun mielestä jotain näytettävää. Niin se ensimmäinen versio oli siksi niin pitkä, koska mä halusin näyttää sen, että miten hemmetisti mulla menee aikaa siihen, mitä mä teen. Et jos mä yritän saada tahtia aikaan, niin siinä sitten ollaan kyllä mun älyn ja keskittymiskyvyn rajojen väärällä puolella, niin kuin sanotaan. Ei ole helppoa mulle. Niin mä nyt oon tehnyt tässä näin. Sitten se, mitä tässä kohtaa kannattaa tehdä, meikäläisen ainakin, niin on save session as vaikka tonne ja sanotaan sille nimeksi, että fani jostain kumman syystä. Sitten voidaan laittaa vaikka kellonaika siihen 09:53, niin mä tiedän monelta mä aloittanut tämän. Ja joskus mä nimeen noi raidat, mitä mä oon tehnyt, niin kellonaikojen mukaan. Noin. Tossa on mun taas testi ääni raita, että äänet tulee noin suunnilleen niin kuin pitääkin. Mulla on hiton paha olla. Toivottavasti lapsi ei tuonut mulle norovirusta. Au. Noniin. Varsinkin kun huomenna olisi laulutunti. Haluaisin sinne. Mitä mä oon tekemässä? Elikkä nyt mulla olisi jazz guitar. Mitäköhän mä haluan seuraavaksi laittaa? Miten kova se ääni tulee? Passot mulla on siellä. Viulua mä haluan jossain vaiheessa. Sopisikohan toi ton? En tiedä. Sen timpanin mä voisin kyllä heittää sinne väliin. Pahalla. Noin. Y-K-K-N-Y. Teekö mä sen yhdellä raidalla vai kahden? Piuk. Sitten. Mä oon hauska. Noniin. Y-K-Y-K-K-N-E. Muutama virhe sinne tuli. Mutta ehkä se ei tässä kaauksessa haittaa. Mulla on aika hiljaisella se. Sitten. Tämä on lemppari. Tää on kaamme sen jotenkin. YK ja YKK on ne nyt. En mä tota halua tehdä.
ensin voisi vaikka ihan vaan ylistää jotain. Niin kuin mainitin. En mäkään tiedä, mitä mä teen. Jos laittaa suoraan vaan ton tuolta, niin ei tarvii väliä. Mistä tuli mieleen, että vielä voisi vetää yhden matalan siihen. Tai ihan liian hauska. Sanoja. Sisältöä, sanoja. Ulkona on myrsky, jotenkin mä liitän sen siihen. Ulkona sataa, lehtiä putoaa. Tuulten riepoteltavan alle myrs. Tuulten riepoteltavan. Vähän tylsää. Suomi on tän takia vähän tylsä kieli. Mulle tulee semmonen boring. Tuulenkin. En mä tiedä. Mitä mun meni silmiin? Jos mä teen sen englanniksi. The wind blows, tears apart, all the leaves from the trees. Wind blows and the rain falls, raining too. Mä en tiedä, puhuks mä niinku englantia. Se tulee tuolta jostain. Ja se tulee ihan sika paljon helpommin kuin suomen kieli. Ja se soi mun mielestä mun suussa kivemmin kuin suomen kieli. En oo koskaan kuvitellut osaavani englantia, se vaan tuntuu tää suussa kivemmin tota. Suomen kieli on aika pitkälle, tässä on näin. Ti, da, ri, ra, ru, ku, sio, sio. Ja ymmärrät.
tulla hakurniin. Tämä on semmoinen kohta, että tässä kannattaa tästä tehdä sessio. Funny. Kello 11.43. Koska tähän todennäköisesti palaa tähän miksaukseen. Tavalla tai toisella. Sitten save mix downas, no niin. Ja nämä meni mennä aina miksiksi. Miksi? Ja sitten sen lopullisen. En miksi. Nyt jännittää. Tää on niinku se kohta, mikä jännittää. Fuck. Oh no. Tässä kohtaa yleensä menee kaikki yli. Joskus se ääni ei tule tarpeeksi esille, niin silloin pitää laittaa vielä ylimääräinen yksi ääniraita siihen. Siihen sitten se tulee kirkkaammin. Niin. Jep, mä laitan tämän purkkiin, niin sitten mä laitan sen erikseen sen valmiin. Tämmönen on nämä mun prosessit, ja yleensä mä kuulen sen lopputuloksen äänen tason vasta sit, kun mä oon julkaissut sen. Ja sit mä joko otan sen videon pois ja koitan muokata sen uudelleen. Tai sit mä vaan jätän sen semmoiseksi ja hyväksyn todellisuuden sellaisena kuin se on. Mutta hei, kiitos kun katsoit. Palaillaan. Kommentoi. Elä elämäsi niin hyvin kuin voit.